No moi, Anna täällä sun artistiäänikootsia musaupee. The time has come to witness the power of Marcelito Pomai again. Olette kovasti halunneet mun reagoivan hänen Celine Dion Power of Love-coverinsa, joten sen tänään teen. Mukana meiningeissä näyttäisi tuttuun tapaan olevan myös Wish 1075. In the morning Wish 1075. of lovers leaving town, rolling by like tender now, as I look in your eyes, I hold on to your body. And feel its move you make. Your voice is warm and tender, a love that I could not forsake. Marcelito on todellakin tehnyt hyvää työtä Celinen maneereja opetellessaan. Huomaa myös, millä rentoudella tämä kaikki tuotetaan tässä kohtaa tätä kappaletta. Toki nyt ollaan vielä aika kilteillä korkeuksilla. Plussa on myös siitä, että Marcelito uskaltautuu hieman improvisoimaan alkuperäisen nähden. Kaikki jutut, juoksutukset eivät ole ihan niin kuin alkuperäisellä studioversiolla, ja se on aivan okei ja jopa suotavaa ainakin minun mielestäni. Jotenkin Marcelito onnistuu siltikin kuulostamaan siltä kuin Celine laulaisi nämä hänen improvisoidut kohtansakin. Esimerkiksi nuo juoksutukset ovat todella samantyyppisiä kuin Celinellä. 'Cause I'm your lady. Joo. And you are my man. Nyt leuka avautuu kivasti. Whenever you reach for me. This all just looks too easy for him. He's just so chill. Just sitting there with this huge ass song. I'll do all that I can. Lost is how I am feeling. Lying in your arms. When the world outside too much to take. It all ends when I'm with you. Even though there may be time, Anna mennä. it seems I'm far away. Hyvä sijoitus oli tuolla. Yeah. Never wonder where I am, 'cause I'm always by your side. 'Cause I'm your Ihana pidätys ja vibra. and you are my man. Whenever you reach for me, Love that placement on Reach. I'll do all that I can. We're hiding for something. Ehkä vähän liian... Somewhere I've Mä olisin ehkä mennyt something. Vähän lisää twängiä. Tuo oli ehkä huono esimerkki. Mä en halua huutaa tähän mikkiin. Mutta siellä oli vähän sulkinaisuutta vielä. Ei ollut ihan niin auki, mitä olisi voinut olla, että hänen äänensä olisi päässyt aivan täyteen kukkaansa tässä kohdassa. We're hiding for something. Olisi voinut olla vähän isompi. Somewhere I've never been. Mikä? Juoksetas. Sometimes I am crying.
Niin mahtavia. Summer I never knew. Sometimes I am bright and bad. I'm ready to learn of the power of love. The power of love. The power of love. Sometimes I am bright and bad. I'm ready to learn of the power of Lähti vähän kiireellä, mutta vibra vapautti sen kivasti. Wishclusive Edelleen hankala asento laulaa. 1075. Oh. You could see he wasn't too happy with that one. Oh, Marcelito. I think the run he tried was. The power of love. Playing it safe on that one. Good placement. Oh, voit nähdä helpotuksen Marceliton kasvoilta tässä lopussa. Thank goodness it's over. Hei, live on live. Kaikesta huolimatta Marcelitokin on vain ihminen. Se jos mikä antaa meille muille lohtua. Mä en aio nillittää ja ruoskia Marcelitoa mistään ohi menevistä, pienistä epävireisistä kohdista tähän esitykseen liittyen, koska pääasia on se, että jos sinne metsään mennään, niin sieltä tullaan kunnialla kotiin ja vaikka sen marjakorin kanssa, even better. Lavapresenssi toki hänellä hiukan kärsii siitä, että Marceliton mielipiteet hänen omasta suorituksestaan ovat kirjoitettu hänen kasvoilleen, joten siinä on ehdottomasti Marcelitolle asia, jota kehittää tuon leuan rentouden ohessa. Tämä on todella vaikea kappale naiselle, joten kaikki respect vaan herra Marcelitolle tästä upeasta, rohkeasta vedosta. Mä en vaan pääse yli siitä, miten täydellisesti Marcelito on kopioinut Selinen nasaaliuden ja twangin miksiä sekä hänen manereitaan ylipäätään. Siis uskomatonta. Mä nautin Marceliton esityksessä myös siitä, että helpoissakin kohdissa, säkeistöthän oli hänelle ihan piece of cake. Hän ei lepsuile, eikä anna periksi, eikä tee laiskasti, vaan tekstuureita vaihdellaan ja väritetään muutenkin mielikuvituksekkaasti ja tyylikkäästi, liuvuilla, juoksutuksilla ja niin edelleen. Näin pidetään homma mielenkiintoisena. Ja mielenkiintoisista asioista puheen ollen, palataanpas nytten parin mielenkiintoiseen hetkeen tässä kappaleessa. Your voice is warm and tender. Joo, täällä ollaan aluksi vielä Marceliton mukavuusalueella ihan täysiä. Jos saisi tähän aloitukseen, tämän fraasin aloitukseen, lisää sitä aukinaisuutta ja rentoutta tuonne leuan alueelle, Marceliton soundi pääsisi vielä enemmän oikeuksiinsa. Kukkaansa. Sijoitusten ja rekisterien kanssa täällä tapahtuu paljonkin. Your voice is warm and tender. A love that I could not forsake. Love-sanalla Marcelito vielä miksaa, mutta forsake on jo ihana falsetto pääänisijoitus. A love that I could not forsake. Vähän lisää aukinaisuutta 'Cause kaipaa. I'm your lady. Ja sitten tarjoillaan tämä upea metallinen miksi. Tuota aukinaisuutta, jos saisi vielä sinne alempaan miksiin, niin ai että. Mutta vau, tämä mikä ihana, terävä,
vapaa soundi sieltä kuoriutuukaan. Aina kertsi. And you are my man. Annetaan tulla vielä seuraava. Whenever you reach for me. Ja siellä palataan beltistä takaisin hellään. For me. Kohas. Okei. Hieman palataan vielä tossa noin. Tukeen liittyen. Huomaa, kuinka kertsin aloituksen jälkeen, otetaanpas hieman taaksepäin, mä näen sen jutun ihan just tossa kohtaa, mihin mä kelasin. Eli tässä tulee kohta liike. Marcelito hakee selkeästi lisää keskivartalotukea vaihtamalla tästä asennosta. Hän nojaa ensin pöytään, mutta sä huomaat, kuinka hän ottaa eri lailla tukea pöydästä. Hän avaa kädet. Kun kädet irrotetaan keskivartalosta, tuki löytyy paremmin ja sitä tarvitaan todellakin täällä kertsissä. 'Cause I'm your lady. And you are my man. Kyllä. No, sitten kelataankin. Tänne loppuun. Voi harmi, kuinka varovaisesti tunnustellen, testaillen Marcelito lähestyy tätä juoksutusta, vaikka ainakaan äänitteellä tuollaisia, tai ainakin äänitteellä tuollaiset huilunuotit saattaa kuulostaa pieniltä. Todellisuudessa ne vaativat aika paljon uskallusta. Sitä suoritusta ei voi pelätä, se vaatii tilaa, tukea ja irti päästämistä. Jos varoo liikaa ja lähtee ikään kuin testailemaan tätä vesistöä, silloin luultavasti mennään mönkään. Mut kaiken kaikkiaan. Marceliton sävy on miellyttävä, se on puhdas, hänen vibraattonsa ja happensa ovat hienossa kontrollissa ja etenkin kouluttamattomaksi laulajaksi. Marcelito käyttää luonnostaan ja tilannetajuisesti myöskin eri sijoituksia ja tekstuureita värittämään tarinan kerrontaa. No lausumisen puolella on vielä työtä esimerkiksi fraasien loppujen konsonanteissa. Varmaan näit mun pari kertaa kaipaavan jotain love tai jotain m tai s sinne loppuun. Ne kaipaisi lisää huomiota, mutta joka tapauksessa Marcelito, sulla on kerta kaikkiaan upea instrumentti ja niin paljon lahjakkuutta. Siis voi vau. Mitä mieltä sä olit tästä esityksestä ja mun reaktiosta siihen? Please jaa mielipiteitäsi kommenttikentässä ja mulle saa aina ehdottaa uutta reagoitavaa ja kuunneltavaa. Muistathan antaa mulle algoritmi-tykkäyksen, se auttaa mua täällä YouTuben mainosmaailmassa ja suppaa mun kanavalle, klikkaa sitä kelloikonia, että et vaan myöhästy mun ensi viikon reaktiovideosta ja sen ensi ilta chatista, joka on live. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!